Oulu on nuorekas, elinvoimainen, kasvava kaupunki keskellä Suomea. Terveystieteet ovat lähellä ihmistä, lähellä työelämää ja lähellä yhteiskunnallisia muutoksia. Hyvinvointiala kaiken kaikkiaan on vahvasti kasvussa ja terveydellä on iso merkitys ihmisten hyvinvointiin. No, terveystieteet oli minulle sellainen luonnollinen valinta, että ylioppilastutkinnon lisäksi on myös jo tuo sosiaali- ja terveysalan tutkinto tuolta ammattikorkeakoulusta. And I think Oulu University is going to give me a very good some space to create myself. Uudistuminen, johtaminen, terveydenhuollon erilaiset rakenteet ja moniammatillisuus. Mahdollisuuksia on paljon. Kehittämistyötä, paljon hallintotyötä, projekteja tosi paljon nykyisin. Tämä mahdollistaa niin monenlaiset työtehtävät sekä kuntapuolella, yksityisellä sektorilla, kolmannella sektorilla. Ulkomailla aloitin hoitajan uran ja siitä sitten olen jatkanut. Ja nyt sitten ajattelin, että tästä eteenpäin täytyy uraa kehittää. Se opettaja työ on aina kiinnostanut ja haasteellista ja monipuolista. Ehkä meillä on laaja kokonaisuus on se opetusharjoittelu nyt, joka on tässä toisen vuoden aikana. MCH is a two-year international master's program focusing on circumpolar health and well-being, and it is organized with our international partner universities and the Thule Institute. And we have students from all over the world. Our graduates are awarded with a Master of Health Sciences degree, and they can work, for example, in education, administration, research and development. Terveystieteen laitokselta opiskelijat valmistuvat johtamistehtäviin, opettajaksi, kehittämistehtäviin, projektitöihin. Opetus on hyvin jaksotettu, pystyy yhdistämään työelämään kohtuullisen helposti. Ja opetus on monipuolista ja opetuksen sisältö on monipuolista. Ja myös sitten se, että hyödynnetään erilaisia opetustekniikoita. Joo, ehdottomasti se on tosi hyvä, että ei ole kangistettu mihinkään tiettyyn kaavaan. Kyse on tämmöistä työelämässä moniammatillisuudesta ja tiimissä toimimisesta. Mun mielestä se on hyvä, että siihen valmistetaan jo opiskeluvaiheessa. Laajaa, monipuolista, tarjoaa monenlaisia vaihtoehtoja tulevaisuuteen. Innostavaa ja innovatiivinen tiedeyhteisö. Haastetaan niitä opettajiakin tuomaan uusia näkemyksiä ja jatkuvasti parantamaan sitä toimintaa. Ilmapiiri on kyllä tosi hyvä, positiivinen. Ja ainakin niissä opiskelukavereissa saa voimaa ja meillä on niin mukavaa keskenään. No, asiantunteva, mukava, osaava henkilökunta. Me pidämme opiskelijoista huolta. Sen takia muun muassa valmistumisprosentti on erinomainen. Ja se, että meillä käytetään innovatiivisia opiskelumenetelmiä. Tulevaisuuden kuuma ala. Tulee osaajien joukkoon.